Moi kaikki! Ja nyt on ensimmäisen videon aika. Eli siis mä kerron itsestäni vähän, ei paljon. Tää on niinku part 1, eli osa 1. Noniin. Laita se lataukseen, minkälainen laturi sillä on. Onko se ollut semmoinen paksu pää eikä huoveinen? No, aika paksu. Okei, katso tuolta. Siinä on musta laturi sitten. Ja musta näin. Eli mä oon siis Terrian enturi. Tällä kertaa. Joo. Nyt jo Turri ja Terina. Mä oon siis Terrian. Tänne tuli Terrian juttuja. Joo. Enkä oo Turri. Ja muutenkin mä voin jotakin kertaa niin kertoa, että mikä on Turri ja Terrian eri asia. Mä en välitä siitä, jos joku sanoo, että vitsin Turri, koska mä en oo mikään semmonen, että se on Turriksi myöhä. Koska mä oon siis 5 marsua. Mä tiivistän siis tän kaiken. Mulla on paljon sleissejä, mulla on ollut marsuja, mulla on kuollut 2 tai 3 mummoa, en muista. 2. Mulla on vielä 3 mummoa. Mä oon siis Terrian juttujen tekeminen ja mulla ei oo niinku häntiä kauhean. Ja niin, mä tykkään olla pihalla ja muuta. Joo. Eli jos te haluatte, että tulee part 2, niin laittakaa kommentteihin, jos ette ole. Tai laittakaa sitten. Mutta näistä tulee siis lyhyitä, että mä tiivistän kaiken. Mutta moi moi! Ja muutenkin, jos te haluatte lisää, niin mä voin tehdä vaikka 1000 semmoista parttia tästä. Ihan sama mulle. Ja tästä tulee muuten pelivideoita. Tää on kaikkien kanava. Mutta ei mitään sillä peliä. Muistakaa se. Mutta moi moi!